Kletan käyttöönotto. Ensimmäiseksi mennään sovelluskauppaan, kirjoitetaan Kletta ja ladataan Kletta puhelimelle. Tämän jälkeen avataan Kletta-sovellus. Valitaan uutena käyttäjänä rekisteröidy nyt. Syötetään tähän sähköpostiosoite. Painetaan jatka. Vahvistetaan jatka. Tämän jälkeen Kletta lähettää syöttämäsi sähköpostiosoitteeseen 6-numeroisen koodin, jolla vahvistetaan, että olet oikeasti sähköpostin omistaja. Nyt avataan tuolta sähköposti Kletta vahvistuskoodi kohteelle. Kopioidaan tuosta. Noin. Muistetaan painaa hyväksyn käyttöehdot ja tietosuojakäytännön ja painetaan rekisteröidy. Tämän jälkeen Kletta pyytää valitsemaan itselleen pääsykoodin eli PIN-koodin tähän Kletta-tilille. Ja vielä syötetään se toisen kerran, että varmasti vahvistetaan, että se meni oikein. Ja nyt valitaan, ollaanko me Suomessa vai Iso-Britanniassa. Klettan sovellus on tarjolla molempiin maihin ja valitaan tuosta Suomi ja painetaan lähetä. No niin, näin pääsimme Kletta-sovelluksen sisälle.